mutta ei niinkään lampille. No minä on sama kamera käteen. Nyt kuvataan mua. En kai puhunut liian kovaa. En. Sitten voin ottamaan kovia. Ilman meikejä. Tästä tulee oikein julkisvyörä. Tai no oikeastaan mediavyörä. Piparkakkuja. Nyt tiedämme jokainen lempiruokansa. Täällä on vielä taustakuvakin auki. Nyt tiedämme mitä tietokonemerkkiä hän käyttää. Mitä tapahtui? Murtavaras! Kannattaisiko minun lähteä? Kyllä vain. Poliisit tulevat tiedoksesi vain. Työskentelen vain Taisin järkyttää häntä niin kovasti, että hän pyörtyi. Nyt on hyvä aika juosta karkuun. Mitä täällä on tapahtunut? Lampi, oletteko te kunnossa? Voi ei, hän ei ole kunnossa. Oi ei. Herätys. Oi ei. Hän taitaa olla vain pyörtynyt. Vien hänet lääkärille. Nyt kuvat ollaan siirretty tietokoneelle. Ja sitten vain laitetaan ne nettiin. Ai niin, otsikko, kaikki muut. Ja lähetä. Nyt se on Iltalehdissä etusivulla. En muista eiliniltaisesta mitään. Selvä. No. Hei, tuolla on se juttu tuolla lehdessä. Alokas, anna se lehti tänne. Minulla on nimikin. No mikäs sekin on? No kuule, se on ihan Iida. Tossa. Toimittajan nimi. Martti Ahosaari. Ja kun olemme poliisia, me voimme löytää hänen asuinpaikkansa. Sori. Okei. No niin, äkkiä. Käyn hakemassa läppärin. Teillä on sama Windows kuin minulla. Windows. Tämä on kyllä Windows. Minulla on Windows. Siis Windows. Ihan sama. Nyt äkkiä hae se. Nopeasti. No joo. Täällä kuoletuu katuille niin paljon. Kyllä vain, meillä on syte. Nyt käymme pidättämässä hänet. Ai joo. Mikäköhän sillä kestää? Ja pysykin laitolla. Ootteko kunnossa? Kyllä minä ihan kunnossa olen. Mutta hän teki vaan työtänsä, joten en voi tehdä asialle mitään. Mutta hän murtautui talooni. Hän on tietenkin... Hän katsos työskentelee ihan lehdelle. Niin silloin en voi tehdä asialle mitään hyvästi. Hei! Kanssa täälläkin on poliiseja.